Niin sä näet mun nime. Kerää sieltä lentokoneesta kaikki maan tavarat. Joo. No mä en tuukko tänne lentokoneelle. Mulla on salkkua täällä. Vittu tennispallo. Onks millaisia niitä saatan laukkuja? Mitä mulla ei ollut? Mä uin tonne saatanan saari. Joo. Siellä on joku laiva. Vittu mä vedän vähän lääkkeitä. Odota. Mä vedän vähän lääkkeitä. Odota. Mikä se nappi oli? Niin. Missä lääkkeet? Ui vittu välipalput. Vedän aina yhdet lääkkeet, niin tulee hyvä fiilis. Enää mä tuun sinne. Enää mä otan vielä vähän, että mä saan katon narua meille. No mä en pysty edes kattoo vittu inviettelee. Ei täällä oo varmaan enää mitään. Ei oo enää salkkuja, ei oo enää tässä. Ui vittu deippiä. Deippiä lääkkeitä. Sitten Mä katon huomenna sen 5 €, jos mä ostan niitä saatana. Niin. Mä tänään jaksan. Oi! Mä lipsain! Tuollakin on Venä. Tuu kattoo Jukka Dudeson. Voi vittu, mä oon ihan saatana. Tuu kattoo Jukka Dudeson. Joo, mä hyppäsin sitä vuorelta alas siihen. Tuu kattoo kun mä teen. Nyt lähtee. Tuu kattoo. En mä pysty tulla Jukka! Dudeson! Oi, jalatkaan ei edes lähtenyt. Nyt oli kyllä hyvä suori. Ei minun kamani on. Minä soin. Vittu, mitä sä nyt teet? Kuolit? Melkein. Jalat melkein lähti irti. Ui, mä sain vaatteita! Onko se yhdestä matkalasta? Mulla on vaatteita. Vittu, jos täällä ei oo oikeesti yhtään mitään, niin mä roksan. Minä tulen nyt. Mihin me tehdään koti? Eiks tää vesiputous ole ihan hyvä? Mä uun tänne jos jonkun 5 minuuttia, ihan turhaa täällä yhtään. No, mä tuun tänne vesiputoukselle. Tehdään tänne koti. Tää on muuten ihan 10 minuuttia päästä. Joo, mä alan hakkaa jo puuta. Ei kun ei ole sprint. Otetaan vähän selviytymistä. Ja nyt meillä eka nyt kuivaus, niin mutta kun minä haluan nuotio. Tossa. Teekö ihan ekana joku nukkumapaikka? Ei kun nuotio. Mä saan se jo nyt tehtyä. Mä oon vielä 1 lehti pitää ottaa. Mistä lehtiä saaks? Saaks niitä puista? Jostain niistä mun mielestä. Jostain pitäis saada niitä. Maasta tästä. Ei. Mistäkään vitusta minä en saa lehtiä? Missä lehti? Mulla on nyt kusen nälkä. Ei täällä on marjoja, ei voi ollutkaan. Nää on juita. Ai. Nyt hakkaan teille. No mitä mulla ei yhtään staminaa? Mulla on niin nälkäpalkki veissä. Viittikö tuoda peuraa samalla? Jos mä löydän tästä vaikka mä taas vittu 2 minuuttia uinut rantaanpa. No mikä on saanut lehtiä? Mä haluaisin saada nuotio.
Ui lintu! Hakkaa se! Perkele! Se ei muuten vittu lähde karakuun. Oh. Juoksee, ukko juoksee. Ui, tässä on joku kisuliini. Mikä? Toi on joku sisilisko. Juoksee. Kun ei oo yhtään sanota, niin minä hiljaa. Niin minä pääsin. Raaka osteri. Mitä vittu? Ui, minä haluun lehtiä. Ai sitä saa. Tossa on joku tollanen. Täällä rannalla on joku saatanan teltta. Jahas. Ihan vitun iso tää laivan tämmönen ankkuri. Ui, mä nyt alan sytytän. Täällä on teltta. Tutkinko? Tutkin vaan. Mä nyt teen itellä. Ai! Jukka tulessa! Ui. Mä oikein saa vittuakaan. Jes, mä sain täältä saatana aerodynaamista aineet, ei mitään vittua. Tää vittua, minkä vitun ydinpommin sä räjäyt. Ui, täällä on joku zombi! Mulla ei yhtään sprinttiä, mä en pysty tappaan näitä. Toinen päällä. Tukko vähän helppaa. Koko Ei ajan huomenna vai juoksu. tänään. Mä löysin emolevyn palasen, mä löysin kattilan meille. Tarin ruokaa. löysin. Se hyökkää päälle! Mä löysin vittu pääkallaan kuin 200. Joo, no mua hyökätään päälle täällä, mulla ei yhtään sprinttiä. Hakkaatkaa ne nyt. Mä kuolen, koska mä kuolen. Mä en pysty sprinttaamaan. Ei, löi ohi, mä menen veteen. Juokse. Apua. Hakkaa nyt. Tarvin apua. Minä olen tulossa. Ei oo sprinttiä. Toinen kuoli. Niin hyvä. Olta maaltun takaa. No niin hyvä. Mä sain molemmat. Ui, lihaa. Lihaa. Tuliko siitä lihaa edes? Ui, mä sain jonkun siviviskompea. Oota. Pistä se maahan. Pistä maahan. Oota, mä teen sitä. Ai! Ei anna sitä lihaa, laita notskiin nytten. Mulla on ihan ruokapalkki vähissä. Mä kuolen kohta. Mä laitan sinne Että sellaista lihaa. Pitää löytää harakka. Ei edes kannibaali tai mitään. Ei. Mä sain lihaa. Tuo toinen lintu. Tulee turpaan linnuille. Mä poistan itsellenikin jalan täällä. Joo. Mä etin täällä lihaa, että mä saisin edes vähän... Ui, toinen joku sisilisko. Tuossa on 3 sisiliskoa. Oi, se hyökkää. Ei enää voi hyökätä. Oi, se palaa! Se palo vittu. Se on muuten minun lihat, jotka tosta tulee. Ei ollut. No niin. Mä sain. Tehdään nyt vittu se yöpaikka. No joo, tossa on puuta. Laita se siitä vihkosta. Nälkä etsi jotain syötää. No vittu etsi mut, kun toi saatana homo otti mun ruuat. Itse asiassa se oli mun ruoka. No vittu ei mitään. Vittu, että oot oudon näköinen. Laita tuohon tavaroita nyt, saatana. Joo. Ei mulla ole lehtiä edes yhtä. Hakkaa nyt tämmösiä pikkukasveja tai näitä. Kai sulla on noita tikkuja? On. Ei. No voi jumalauta. Mun sytkäri leikkaakin. No niin. Joo, se on valmis. Ei. Täällä on ruokaa valmiina, vittu palaa. No niin, nyt ei oo enää nälkä. Ui, tossa on joku kani.
Johtanko niin nyt kuoli. Ai sä teet tämmösen huonon nuotion, oisit tehnyt paremmin. Mä käyn vetää ton, Venä. Nyt tulee hieno stuntti, mä kävelen tonne ylös. Tulee hyvä stuntti. Noniin. Nyt lähtee. 1, 2, 3. Jukka Dudeson. Ai. Tää tulla. Mäkin otan sykkärijängit. Mä syykän kun tulee. Hehkolamppu. Rakennetaanko tämmönen talo? Joo, no sun kirjassa lukee Forward Tommi, niin rakennetaan vaan sillä. Tähän tän lammen päälle. Joo. Tänään mä testaan. Toho. Joo, sitä saa lammen päälle. Mut kun lammi on kuitenkin meidän Jukka Dudeson paikka. Ei kuitenkin. Niin. Ja mä tein ite aina tolla meille nopea. Tää on sitten yksi projekti. Yksi niistä projekteista. Ui, mulla on liinoja hankkii hitsisti. Senkö mä nyt narua? Mä oon ihan tryhardi tässä pelissä. Tuu nukku. Oota, mä teen tuota narua meille. Mihin sä tarvit narua? No mihinkökään? Kaikkialle. Minä tulen nyt nukkumaan. Mä vedän iltapillerit eka. No niin, nyt mä oon terveellinen ihminen. Jos vaan tulisit nukkuun kuitenkin. Vittu sä oot verinen. Voinko sä nyt vaan nukkua? No mä nukun! Noni, ja se meni paskaksi. Voi vittu. No varmaan kun se oli... Vittu sä oot liian leveä. No, se oli tommonen kertakäyttö. Ai vittu, mä kuolen nälkä. No nyt pitää etsiä ruokaa. Hei, mä metsästän ruokaa ihan pirkuleesti, niin sä teet meille sen huumeen. Mä käyn metsästän ruokaa meille niin paljon, ettei ikinä enää tarvitse. Pupu. Vittu nää puput on perseestä. Missä on kauris? Missä on kauris? Kauris. Mun ukolla on nälkä. No, ihan just tulee ekat safkat. Ei kun ei nälkä kuin jano. Kannattaisiko juoda sitä lammen vierestä? No mä mieluummin kyllä keitän ihan vaan vettä tässä, No, että... niin, mutta ei sitä mitään väliä, ei siitä lammesta vaan. Ja mä keitän itselleni vittu lobsteria täällä, tai jotain rapua, mikä vittu onkaan. Jahas. Vittu mä jahtaa tän saatanan kanja. Oh. Hui, mä saan jotain vitun pääkalloa. Se on vitusti jotain pääkalloa. Onko mä voin juoda sitä vettä nyt siis? Mitä vittu mulla tää kura